Missä sä oot? Yhdistää. Missä sä oot, Rio? Noniin, nyt mä haluan tulla siihen, Rio, odota. Autta! Apua! Auttakaa! Haluan tulla siihen nyt, ei, pysähdy! Auta pois! Kuoliks sä? Kuoli. Haluan tulla siihen. It is insane. Älä pidä sitä päällä. Niin mä vesin kytiin. Noniin. Missä oot? Mä oon istumassa. Mä tiedän, Rio, mikä tehdään. Tuu. Mä tiesin kielen tuul. Tuu tänne, Rio, mä tiedän, mikä tehdään. Tuikkumoottoreet siihen. Poista kaikki, et sä voit rakentaa. Sitten otetaan täältä joku iso pöytä, laitetaan siihen 2 penkkiä, laitetaan molemmat, et lennetään sen kanssa. Jee. Sopiiko? Joo, yritän löytää joku iso asia. Joo, ota. Patja. En mä tiedä, patjat mukaan. Hyppe ragdoll limit. Mitään täällä. Viekoks? Tämmönen. Onko tässä mitään nauloja tai mitään? Näin. Mitä? Saaks tuohon mitenkään jotain nauloja tähän? Mä kiinnitin sen penkin, toisen penkin siihen. Jaakko, ootko valmis? Joo. Mennään! Auttakaa! Ria, mun penkki irtos. Wuhu! Ria, mun penkki irtos. Pysähdy. Mun penkki irtos. Muuten hyvä. Mitä sä sait oman penkkiskiin tohon? Ei! Mitä sä sait oman penkkiskiin, Rio? Veltasin siihen. Hitsasin sen siihen. No miten hitsataan? Mä voin pistää sen sun kuitenkin. No, mä haluan tietää, miten hitsataan. Joo, me tää sinne tuul. Mä työnnän sen 2 sisään. Sit siinä lukee Weld. Sellainen. W-E-L-T. Tungetaan 2 sisään. Nyt se on. Joo. Sit Weld. Pistä se kiinni. Weldaa. Sinne Weld. Painat sitä penkkiä kerran. Vasemmalla. Ja sit sitä mihin sä haluat liimata se. Vasemmalla. Niin ja sit taas vasemmalla. Mä pystyn vaikealla klikkaamaan. Ja kun vasemmalla joo. No nyt soki. Se on mun penkki. Nähdään vaan. Ei haittaa, me toisella puolella. Joo. Ei mä pääse kyytiin. Noniin. Lähdetään. Joo, mennä sukkaan. Mennä. Mitä? En mä tiedä, mä lopetan varmaan kohta. Noniin, pistä päällä. Ota. Pistä. Mä tipuin pois. Haluan pistää mun penkin paremminkin. Vettiinkö menun jäijät? Otetaan joku isompi, otetaan joku parempi. Ota se pois, otetaan joku isompi väline. Missä sä kuolit sen päältä? Mä kuolin vai? Ei vaan toi yksi tyyppi, kun sä juoksit tän päin. Tämä Rio. You hit the ragdoll limit, se oli ihan iso. Tossa! Siinä kato taksas. Oh, are you serious about this? Joo. Tohon päälle penkit, Rio. Dude! Oikees laitetaanko? Joo. Otetaan wooden chairit. Ei Wooden chair. mä pistän tällaisen. Mäkin pistän. Otetaan sille selät vastakkain. Joo, mä peltan. No niin, mä pistän sille pois. Noniin, nyt pistä boostia. Ota, thruster. We are so doomed. Siirrä sitä tonne keskemään sitten. Kato millainen auto toli jätkällä, voit kattoo. Kato millainen auto tällä. No vähän tulos. Se yksi ja ainoa. Et ois tehnyt noin. Nyt tää suuttuu.
Sorry. Noniin, se toimii. Jaakko. Noniin, no joo. Mä siirrä sitä vähän, venaa. Woohoo! Niin, oota mä tuun. Let's go! Veden alla. Me pitää päästä pois. Mä käytän kaiken voimani. Ohjaamme. Kaiken älykkyyteni. Ei kannata se nostamia. Tuu pois siitä, Rio. No, mä menen syömään. Noniin, kato Rio. Se sulkee tulta. Se sulkee tultaa. Noniin. Mennään kyytiin. Eikö laitetaan tuolit? Hei. Boom, get on. Get rock on the top. Laita tuoli, Rio. Jep. Kato. No ei tommosta, mennä pikkunen. Bullshit. Laitetaan mun tuo. Kato, et sä voit laittaa tollasta. Laittaa Se on kun sun menee. Mä sanon, et sä et voi laittaa tollasta. Pikkuloin sitten. Laita se sille ihan kevyesti siihen. Laita mullekin tuoli. En mä pystyn pistämään yhden. No mä pystyn ainakin pistää 2. No, mitä tapahtuu? Pistä varovasti se tuoli. Pistä sille ihan tosi varovasti ja liimaa munkin tuolikin. Joo, mä veltaan. Oota, liimaa munkin tuolikin. Mitä ihmettä? Oota. No liimassakin. Pistä se pihaan siihen paikalles. Onko? Nyt mennään. Oota. Mä en oo vapauttanut sitä vielä.